Täällä on kuulemma iso. Tultiin taas pitkästä aikaa kalalle. Mä olin 3 viikkoa linnusteleen tosiaan tossa, niin tässä on mitään kerennyt kalalle tekee käymään, niin ihan outoa tämmönen livettely taas. Keli on vaan, no mikä sadepilvi tuon, tommosia ei ollut puhetta, piti auringon paistaa, niin kuin paistaakin. Tuulta piti olla, sitä on. No, mä heitän Neissin Stingerin sinne. Jos sä et saa. Joo. Siinähän se olisi. Ääniä meillä on 3 nepa käytössä. LVS 34. Tulee. Ei ampu pakoon. Tulee. Mata haavi. Siinähän se olisi. Ei vaan. Tulisiko? Kyllä se lähenee. Lähestyy. Semmosessa mielessä. Siinähän se haistelee, mutta eikö? Ei, se meni vähän huonosti, kun mä pelästyin sen. Onko se jo toinen? Toi on parvi. No se on tullut komea kuva. Ota päästä siitä sinne. Kiinni jo. On jo. Käännö niin on kuvalla, mutta ei. Ei. Sä pelästytit. No, se meni pieleen siinä. Joo. Joo, mutta täällä järvellä ollaan, katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Toi on vähän jännän näköinen kyllä toi myrskypilvi tuolla. Ei tommosia ollut mitään puhetta. Ei mulla ole kamera päälläkään. Hei, mä painan tän nyt päälle. Täällä on sivukin auki. Niin sitten saadaan nyt iskutua toi ohjaa. Nyt tulee. Samalla niitä on varmaan ensimmäinen kuva. Tai onko hauentu? Oli. En muista taas onko kamera päällä. Täällä on joku 001 tällä hetkellä. Mä en tarvii katsoa. Mä lyön tän sumppu. On tää mitta. Katsopas tänne. Vilkkuuko punainen? On päällä. No niin, hienoa. Sieltä. Se on väärinpäin, mutta on tää nyt varmaan 50 tuntuma. Rannasta lähettiin ja pakko oli päällä. Siitä. Neissin Stingeri. Tää on ollut kiva toimiva nyt. Kyllä. Terapiakala. Mun reissun tavoite tuli täyteen. Mulla oli reissulle tavoite tosiaan, että mä saan mittakuva. Ei ollut suuret odotukset ja ne täytettiin. Ne täytettiin. Onnistunut reissu. Ja kotiin. Joo, ja kotiin. Johan tässä onkin. Tää taas hakee vähän paikkaansa. Tää. Kato, meillä on ämpäri täällä. Onhan tää yli 50. 52. On se 52 terapiakuva. Tokmannin ämpäri, saakeli. Kilpailija. Onko? Kilpailijan ämpäri. Mä oon ite puuilon kannattajan. Vähän tuntuu pahalta Tokmannin ämpärillä tankata, mutta ei se auta. Sielläkö? Se on iso kuva. Ei huomannut, joo. Se on jotenkin leveys. Nyt se olisi hyvä heittää tosta. Missä se oli? Siellä. No niin. Vai olisiko? Ei saakeli riitä. On tää taas vähän tämmöstä pitkän ajan jälkeen. Ainahan tää on ihan tämmöstä, mutta
No. Missä menee kuva? Siellä. Huomassa tulee. Siellä. Ota haavi. Näytti eka isolta, mutta sitten... On tää 70. No en tiedä. Ota nyt siitä. Sumppuu. Tuntuu painavemmalta, mutta ihan komea. Oh. Ihan pulskapoika. Pari kalaa. No nyt on ainakin vaikuttaa aika hyvä. Oh. Vaikka keli. Joo, keli on kyllä hirveä. Kyllä se on taas luukussa. Tässä pitää itsekin saada kontoterapiaa. Joo. Taas toi Neissin tää Stinger, joku 10-senttinen. Vai taitaa olla vähän allekin jopa, mutta kyllä se... Ei se nyt mikään 70. Tuntui taas pitkästä aikaa. Ota tuolla puolella. Pitkästä aikaa taas niinku tosi hyvältä. Vihkuu. Semmonen 5-vitonen. Oh. No niin. Joo, nythän jo tää reissu on ylitetty tuplasti. Joo. Sitten pohjastahan niitä vaan nypittiin niitä kaloja. Joo. Ja sitä antoi maata ja... Niin. Siinä on koputeltu. Kato. Tää on kyllä tosi pieni. Joo. Ui! Tämmönen alle 10-senttinen varmaan. Nyt voisi ehkä toimia vielä. Onko tää niillä niitä vettä, että Verkko. leidillä? 12,68. On hyvin kylmentynyt. Nyt on parempi. Ihan. No ei. Kyllä siellä väkisin näitähän ei saisi vettä tähän takaisin. En mä tiedä, onko sekin vähän uskomusta. Kyllä ne lähtee sitten. Tuo. Koita. Se on hauki. Halutaanko katsoa näitä haukia? Onko se hauki? Se on ihan sun päätettävissä. Sä heitit jo. Tulee. On se aika hyvä pystypötkä. Mä laskin, että tää ei oo... Ei se metriä. 90. No niin. Pystyakselilla. Joo. Pystyakselilla näki kans tossa aika hyvin, että se ei ollut tohon metrin väliin, mutta se nyt on suuntaan antava. No kyllä se, no, ehkä vajaa metri. No, siis metrin pintaa, metrin pintaa. Se on siinä. Metristä plus miinus 5 senttiä. Ei se kyllä voi käydä uudestaan enää. Toisaalta se onkin turvallista heittääkin uudestaan, kun kävis. Se on ollut jo kerran koulussa. No voin mä koittaa vaikka nyt sille sitten. Missä se on? Niin lähellä. Olisiko niin hölmöä, että löysi uudestaan? Huilailee. Kato, niillä on kalasi. Puhveli ja matala. Ai. Kokeilla työ kerran. Ah. Koitetaan. Kato, joku toinenko siellä tulee. No koitanko mä vielä kerran? Mä voin koittaa tällekin kerran. Ja sillä.
se... Sehän oli toinenkin siellä 7 metrissä. Mulla oli kärjettä sekaisin. No nyt. Ei se nyt toisilla ollut. Ei, pyörät... No, siinä se on. Tässä oli jo toinenkin tossa 7 metrin päässä. Mä otan kuhan päästä. Tuliko mä ottaa haavi? Kato. Voi olla kuule, tästä on maailman paras painaa vastari. On. Tuohon, mutta se voi olla kuule hemmetin iso aha. Mikä se on? No mä nyt otin varoiksi. Joo, ei ihan ahvenen takia kun sä pelottelit. Jaa, niin joo. Niin sen takia, että jos siellä oikeesti on iso ahven, niin... Onko se mitta? Tää on taas näitä kysymyksiä. No, siis otapa siitä 4 ja 6 ainakin. Niin. Äijä pyö... Ei, mä otan tosta. 1, 2, 3, 4, 5. Ei ihan on 4-6. Heitänkö sumppu? Heitä sumppuun jo. Mitenköhän papparainen? Oliko? Mä en viittinyt sanoa lähtiessä ainakaan mitään, mutta tuodaan. Se on aina ollut Huono merkki. Mihin se toinen kuha jäi? Eikö nanspaa? No nyt, siinä ne olisi päällekkäin. Jotain tapahtuu. Näytti tulevan, mutta... Eikö? Ei, vetää tuota ihme tanssia. No, voi olla, että se hermostui siitä. Mä en tiedä, oliko tää sama. Niin. No toinenhan noista se oli pakko olla melkein. Mikä siinä oli möntti pohjassa? Tässä oli näitä enemmänkin äsken. Vähän se on tommonen joku. Eikä mitään. Mikäs siinä oli vieressä? Siinä oli vieressä. No siinä on kukku. No niin, no. Jatko. Onko ne niitä samoja mitä me on? No, en tiedä. Aloittaa ennen. Katon nyt varoiksi. No sitä ei kiinnostanut. Niinku... No niin, sitten nyt me tullaan tää vittu tossakin taas. Tää on ihan täysin. Ui, älä kolista. Sami pongas sieltä perspellä pikku kuha. Painotaanko sille neissiä vai? No mä lähtisin kanssa eka ehkä pienellä liikkeellä. Mä heitän ihan vähän tuohon petoon päälle. Tiedätkö mitä mä kanssa? No, otat alasti. Joo. Mennään siis sun kameralla. Loppu akku. Nyt 12. Tulee. Ei, jotain teki. Ei saatana. Nyt kun mä pistin moottorin kiinni, niin me valutaan liian pitkälle. Se on oikeesti tässä vasemmalla. Kiitos. Ei se on enemmän vielä tossa. En mä nyt sanois, että se on vielä ihan häiriintynyt kaveri ollut. Noin. Nyt on. No niin, jumalauta. Saadaanko nyt siihen vielä? Mä laitoin vähän löysemmälle, se mennään lähti ampu. Kauden ennen. Haukiko se? Onko hauki vai? En mä nähnyt. Kuha se on. Kuha se on. Ei ollut paljon. Ei. En tiedä meneekö 80 rikki. Ihan komea se silti. On se komea kala. Kato miten oli kiinni. Joo, suupiekko. Suukkupieli. Siitä, no, sulla oli kamera päällä. Joo, on se komea kala. No. Täytyy siitä pikku... Mikä kumi oli? Neissin stingeri. Tää 10 senttiä. Tää on kyllä ollut saakelin toimiva kuhalle. Tätä kun persettä vähän lärpyttää, niin
On hyvä, on hyvä. No. Semmonen kuva. On hienon näköinen. No. Semmoinen about suunnilleen. Ei se oo kuin 7. 1, 2, 3, 4, 5. Ootapa hetki. 7, 4. Mä olisin supistamassa pyydöstä. Ota joo. Se on tossa. Mä oon 71. 71. No, ei, sanotaan, että sais varmaan Ootas mitalla 72. Se oli 72. 1, 2, 3. Menehän se 3. 73. Se on sulla pää ollut kohdillaan. Nyt on kohdillaan. 73. Laitellaan pois. Tää oli tosiaan tämmönen 73. Komea kuha kyllä. No, hienossa kunnossa. Laitellaan pois. Ei viitti täältä ottaa ruokakalas näitä, niin otetaan noita 50 paremmin. Iloisesti läks. Siellä Perspistä pongattiin tommonen välimallin kökkäre ja katteltiin. Tossahan se on ihan vieressä jo. Heitikö mä nyt ihan... Heitin ihan vihko. Aivan vihko. Nyt on... Otappa haavi. Jos tää on kuha, niin... haaki. On kyllä ikävästi toi kuva. Joo. Ikävä tunnelma. Ei ollut kuva se. Ei ollut. No sehän irtos. Hyvä. Se on aika tommonen mötti joo. Hei vittu, mun pitäis pistää se niinkään toi spesiaali tänne. Vai tarviiko? Mä pistän ehkä jarrua vähän löysemmälle, kun tässäkin on pikkukoukut. No niin. Mä olin vaihdoin kuvaa täällä. Ja lyödään tosta polarpaittia. Pysyisikö kiinni? On aika isot potkut kaverilla. Siihen on toinen pois. On tosi isot potkut, huomaatko? Oliko video? On isot potkut. Se on aika kaukana muuten. Ei se haittaa. Onhan sulla siimaa. Oh. Tässähän voidaan valua. Niin väsytellään sitä. Näinkö sitä? En tiedä oliko se niin. On se aika pulskainen. Se on aika pulska kaveri. Ilman kun se näyttikin niin isolta. Niin. No en metrikympistä tiedä, mutta on se yli. 105, 106, 107. Mähän tein pidin vaan paikallaan koko ajan. Niin. Ja toisella kädellä sammutin moottori. Joo, mä katsoin ja samalla se nasautti sieltä. Joo, mä vaihdoin kato polarpaittia tänne näin, että... Otti se siihen pikkusäriin. Rykäsee tolla, mutta ei se sitten... Eihän se tarvinnut. On kyllä tosi paljon. Sataa... Se olisi ollut siis sun enkka, jos... Ois ollut 107. Ihan ei saa... Nippanappa saisiko 108?
Onks sulla puntari? Oh, tossa 108. Noniin. Nyt on kilot. Mitä veikkaa? Kyllä se joku 8,5–9. Piste jotain. 10,97. Onko tasan 10 vai? No tasan 10 sanotaan. 8,63. No aika iso tommoinen.